kelloja on enää tämmöisiä, mutta ne toisivat. Eikö nyt kesken turnauksen siellä? Jaa, mutta se on kaikki mitä puhuttu menee tämän videolle. Joo, no ei. Ei se paljon sisältöä. Ei se mitään vakavaa auta. Täällä on saattu mihin tehdä. Sillä lailla. Sillä lailla. Kännyltä. Aina. Joo. Se kello on aina paljon. Joo. Varmasti. Joo. Ei nyt vähän voi luottaa niin. Minä olen niin vanha mies. Ei. Huumori mielestä. Joo. Näin on. Ja meidän kerrotaan. Ollaan täällä juopoteltu näin huumori mielestä. Thank you.
voinut vaan saada aukisen ekstyön tonne, kun se on yömmän kertaa tääkin. Sitten on tavallaan sillä, että se on niinku peliä. Mikä joukkue nyt? Me ollaan sinne puoliväliin, että vähän alla. Mitä tulos on tämä 3-1? Kaikki. Se on aika sama verran aikaa, mutta... Thank you.